Marveli ja mun pikkuveli ja mun kaverin kanssa, jota minä en ole vielä paljastanut. Tuukko sä hakee nyt sen? Jaa, kun tulossa ollaan Siitä. Missä sä oot? No täällä missä on. Kato ruutua. Joo, nyt se ei oo ruutu. Se on Katsokaa, älkää No niin, kiitos. näitten sekoilua tästä välittäkö. Painakaa tykkää nappia ja kommentoikaa, tilatkaa. Painakaa jos haluatte lisää tai jotain parantamista. Me tehdään haasteita tässä vielä jossain välissä. Tänäänkin ehkä teen dippihaasteen. Dippiha? No, Ei älä hakkaa sitä. niin, että Ota sydämeen. Minä hyppään sotavälineisiin. sit hyppäät. Se on kiva. Meet! Mertsi. Elää. No minä menen. Anteeksi jos tulee liian pitkä tai lyhyt video. Mä teen jonkun 10 minuutin video. Suurin piirtein. Suurin piirtein. Minä menen tonne. Mä haluan mennä mun salaisempaan paikkaan. Älä sinä tule tänne pikkuveli. Tämä on liian ahdistava paikka sinulle. Ei. Ja pikkuveli, minä muutun miniksi ja kävelen täällä sotaan. No. Anteeksi jos mä puhun. Että eilen tein 9 aikaa videon, joka tulee vasta tänä aamuna, koska mulla on bukas kännykkä niin pahasti. En minä voi kattoo. Ei iska, mitä kello? 10 tehdä tätä videota. No ei se tuu 5 vaille kuitenkaan sinne. Tää tulee jossain 23. Tää tulee jossain 11 tää video. Miten täältä pääsee nyt pois? Mä menen pois. Vitsi kun tää koko ajan. Mä menen alas! Et sä pääse. Mä voin näyttää mitä sä pääset alas. Miksi nyt mä en tiedä miten tää kävelee? Mä kävelen ihan joku zombi. Mitä? Joo! No kiitos! Elikkä tää on Marvelin Hulluttelu osa 1, elikkä veljet aluksella. Tästäkin tulee sarjaa GTA V:stä. Ja sitten tulee Fotiksesta vai mitä sarja? Oikeesti Elikkä anteeksi jos on huono laatuun, koska tämä on taas. Sä et kyllä tiedä miten täältä pääsee pois. Koska tälleen pääsee täältä pois. Siellä niin vaikea. Älä kuole. Minä hyppään alas. Minä kuolen. Ei. Ei toi oo kirjoittaa. Tää. Ja sitten mennään! Täältä mennään. Mitä? Missä sä olet? Jee! Tulehan tänne missä minä olen. En tule. Sitten minä tulen sinne missä sinä olet. Oho. Anteeksi. Apua! Minä kuolen. Kova ajan kannattaisi olla vähän. Pikkuveli, minä kuolen tää. Seuraavaksi minä en kuole. Ei me kuvata tänään. Me tehdään ehkä tänään se haaste. Meeri! Veli! Hei! Hei, tuu tänne autotielle. Tule itse tänne, missä minä olen. En minä tiedä, missä sinä olet. Miksi vaan mä nyt kävelen? Niinpä. Minä menen, minä laitelen. Aha, miksi sulla on lampu päällä, hei? Ei vaan kun me tehdään oikein video. On tuo lampu. Älä sekoita. Se kuuluu. Se on video. Tuli vähän röyhtäys mulla. Älä! Kato missä ruutuun mä oon, kun mä en tiedä missä
on? No, kato itse. Osa siellä. Noin. Osa. Mennään ketään. Eiku ei nyt. Mä lennän pahiksi. Tuu tänne. En tuo tänne pois täältä. Tänne pahikset saareen. Auta. Suurin piirtein enää 5 minuuttia aikaa. Yrität pelastaa itseksi. Mä en jaksa tulla missään. Oikeesti. No en. Miksi? Koska mä en ole paistettu saareen. Mäkin haluan sinne. En tule. En mä tiedä miksi. Anteeksi, jos välillä liikkuu kamera. Mitä? En mä tiedä minkälainen se on. Ees. No, älä sit tule. Niin, ees. No se on ton näköinen. Ai minkälainen. Ton näköinen? Ai tän näköinen. Ei. No mä pysyn tässä, kun mä katson koko sun ruutuun. Älä kato mun ruutuun. Enää 4 minuuttia. Noin. Siellä. Mä oon nyt paistettu. Onko se tänne päin? No kato. En mä voi katsoa sun ruutuun. Mä katon omaa. Ai se on joku. Kato punjaa! Niin oot sinä varmaan. Tuolla alhaalla jotakin. Spider-Man! Taisto vielä mut pahikseitten saareen. Mä en ole toista. Kun se kuvaa. Mä olin Sami. Minä olen joku. Ja minä olen Darmio. Hei, älä mene sinne. Älä! Nyt mene sinne. Miksi? No koska... Se on Ken.